ikämiesluokissa ajain rokilpaa edelleen. Tota, ja tosiaan Viivi on mun tytär sitten tota, ja tämän vuoden naisten suomestari Endurossa tuolta. Ja... Kyllä niin kuin motivaatio on tätä lajia kohtaa tosi suuri. Että on niin kuin se juttu nyt, mihinkä mä keskityn. Ja mä haan just nyt lukiossa, mutta sitten mä oon samalla tuossa gradia urheiluvalmennuksessa. Paljon tulee reenitunteja viikossa? Suunnilleen se pyörii siellä 15 tunnissa keskimäärin. Yleensä sellainen 6-9 treeniä viikkoa, aika sellainen perus. Joo. Talaria testaa tällä kertaa Heidi, saadaan naisellinen näkökulma siitä, että minkälainen tämmönen olisi ajaa. Ja tien päältä tulee sitten pikkasen kommenttia. Jännittääkö? Kyllä, hitusen. Sopivasti, niin pitääkin. Sitten me lähdetään. Mm-hmm.
No mikä oli ensivaikutelma? Aika hauska, mutta eka paniikki tuonne alamäkeen, että... Missä jalkajarru? Joo, sama. Missä jalkajarru, joo. Ja kumpi on niin etu ja takaa? Niin kuin moottoripyörässä. Niin justiin joo, niin tanoin. Aika hauska. Eikö oo? Mutta... Sitten kun sä lähdet tästä patikkoon tai kivikkoon, niin sit se yllättää. Tasaisella se on hauska, mutta se on yllättävästi, kun sä lähdet patikkoon. Onko sulla missään patikkoa, että sä pääsit kokeilemaan? On tuolla patikkoa kyllä joo. Siellä kokeillaan. Siellä kokeillaan, niin. Sä ihmetyt kyllä. Joo. Ja Viivi kanssa meinaa. Thank you.
hidastui. Niin. No mikä fiilis? Jouduit ihan semmosiin kunnon ajopaikkoihin. No kyllä täytyy sanoa, että silleen kun on ajanut kyykyllä asfaltilla, niin se on ihan se eri laji kuin tämä. Joo, se täysin, jos ei sulla ole yhtään kokemusta, niin se on. Mutta se taas osoittaa sitten ihme, että sä siellä pääsit tulemaan. Että toi on... Sitten sen ekan oksaviidakon jälkeen, sen jälkeen alkoi olla ihan hauskaa, kun alkoi saamaan niin kuin jutun juonesta kiinni. Joo, kyllä. Oli kiva, oli tosi kiva. Jes, mahtavaa. Hiki tuli. No siinä tulee. Meillä on oikein ymmärtänyt, kuinka tuo... Se on mopo. Testaa nyt vielä. Mm-hmm.
Jaha, nyt ollaan jännän äärellä. Miten menee tennari? On hieno pyörä. Mikä peli? Tähän kykenee mihin vaan. Joo. Hei, kyllä tällä pääsee. Joo. On se tosiaan vähän raskaampaa, mutta pääsee. Kyllä. Ihmeen kyvykäs vehje. Aita hyvä se vääntö ajella tämmösiä. Oi valjet on, mutta onko nyt helpompi vähän sillä? Aika korkea. Kunnon päälle. Ei oo
Jari on vähän vaikeampi. That's what I'm talking about. Suomen toivo, kultamitalisti ja mitä kaikkea, Viivi Mäkinen lähtee kokeilemaan talaria stingiä. Ja me kaikki ihmetellään tässä, että se kyseessä on siis mooppedi. Ja kohta me kuullaan sitten Viivin ensi tunnelma, että onko se mistään kotoisin. Lähde tykittää. Joo. Mä alan ihan innostumaan tästä näin. Joo, sama täällä nimittäin, kun mä ajoin, niin mä aivan innostuin. Siis tosi... Patikossa ja enskareitillä tää on niinku ihan huippu. On tää pehmeässä hiekassa ja varsinkin niinku mutkat. Tosi vaikeeta. Tää on vähän etupainoinen. Niin on. Niin ei pääse tiekkö silleen niinku mutkissa miten enduropyörällä. Niin on. Mutta jos pääsee niinku menee aika selkeetä tapeelta koko ajan, niin tosi mukava ajaa. Joo. Vitsi kun ois tässä joku semmonen patikko tai jonkun, missä kyllä pääsisit kokeilemaan. Joo. Mut siis huikea. Niinku tolleen ihan jos rossi, pehmeällä hiekalla rossireolla menee, niin yllättävän hyvä. Et kyllähän tää niinku tiekkä kaasupohjassa. Nimenomaan. Mennä koko ajan. Kaasupohjassa koko ajan mennään. Ja sitten outoa kun ei kuulu mitään ääntä. Niin on. Ja sitten kaas totta kai aina kun tulee mutkaa, niin koittaa jalkajarua. Mut sitten niin on sama. Joo, kyllä. No tää on siis tosi outo. Tää on niinku tässä näin päällä ja heti pystyy lähtemään ajaa. Ajattele, kun tossa olisi 6 tai 10 kilowattia, kun siinä on nyt 3,5. Ois kyllä aika makea. Se lentäis toi peli hei. Ja tää niinku yllättävän hyvin niinku muuten kaikki pelaa. Tää on nyt just ihan kurvia jo tosi vaikeeta. Joo, ne laittaa noihin usein 2.1 etupyörää sitten. Joo, joo. Mutta justiin tapeelta, kun koko ajan pääsee menee, niin tosi hauska. Et kyllä niinku positiivisesti yllättävä. Ja sama täällä, joo.